näyttävät tuolta katsomusta katsottuna hyvin usein aika suoraviivaisilta ja tekniikat hyvin yksinkertaisilta. Tainyrkkeilyn historian varrella tainyrkkeily on kehittynyt niin kuin kaikki muutkin lajit. Tainyrkkeilyn historiassa ehkä sellainen kiinnostavin yksittäinen piirre on se, että tainyrkkeilyä toden totta on käytetty politiikan tekovälineenä. Nimittäin aikanaan 1700-luvulla kaksi kruunun perijää taisteli vallasta Thaimaassa ja aikansa sodittuaan miehiä menetettyään veljekset päättivät, että nyt tämä sotiminen saa riittää, että se saa vallan, jonka paras ottelija voittaa kehässä. Ja näin kävi, että toisen veljeksistä nimemä ottelija voitti kehässä. Tuolloinhan ei eriä ollut, vaan ottelu jatkui niin pitkään, kun toinen luovutti eikä pystynyt enää jatkamaan. Ja hänestä tuli sitten tästä voittajan puolelta, niin tästä veljeksestä tuli sitten Thaimaan kuningas. Ja silloin kun on kysymys näin suuresta vallasta ja vallan perimisestä, niin on tietenkin selvää, että lajissa käytetään niitä tekniikoita, jotka ovat niitä kaikkein tehokkaimpia tuolla kehässä. Turhat tekniikat, tehottomat tekniikat, vaikka olisivat sitten näyttäviäkin, niin ne karsiutuvat kyllä matkalla pois. Ja kuten tuossa äsken kerroit tästä tainyrkkeilyn evoluutiosta, niin tuo on varmasti selittäjä sille myös, miksi näitä kääntöpotkuja ja tällaisia harvoin näkyy. Joo, se on totta. Tainyrkkeilyssä on valtavasti tekniikoita, mitä ei ikinä nähdä kehässä, eikä niitä on nyt oikeastaan varsinaisesti harjoitellakaan muualla kuin Thaimaassa. Mitä näkee näissä perinteisissä shows-näytöksissä, missä käytetään näitä historiallisia tainyrkkeilyvarusteita. Sortsit on aivan erinäköiset, käsissä on naruista tehdyt. Sanotaanko ne, että ne on semmoiset iskun tehostimet ennen kaikkea kuin mitään hanskoja, että ne suurin piirtein suojaa. Ja siellä sitten nähdään aika villejä tekniikoita. Niillä on omat nimensäkin Thaimaaksi olemassa. Ja näitä ei sitten juuri otteluissa näe, että ottelut on aika hyvin suoraviivaisia. Niissä nyt ottelussa käytetään aika loppujen lopuksi aika suppea tekniikkavalikoimi, mutta mikä sen tekee sitten rikkaaksi on se valtavien erilaisten mahdollisuuksien käyttö erilaisissa tilanteissa, erilaisten eri pituisten otteluita vastaan, eri kätisten otteluita vastaan ja erilaisissa väsymystiloissa ollaan vielä terävässä kunnossa alkuerissä, ollaan väsyneitä loppuerissä, niin tästä se shakki on kasassa ja se tekee tainyrkkeilystä niin valtavan mielenkiintoisen. Ja tietysti jokainen tuo oman ripauksen, oman persoonallisuutta sinne kehään. Valitsee tuosta tainyrkkeilyn pakasta ne tekniikat, millä pystyy itse tuntemaan kotoisaksi se olo. Tässä on nyt alkamassa tainyrkkeily gaalan 5. ottelu. Vastakkain on itse asiassa 2 maailmanmestaria. 26-vuotias Apitsai Phoppadang, jos tuon oikein lausuin, Thaimaasta. Hän on siis maailmanmestari vuodelta 1997. Sinisessä kulmassa on valkovenäläinen Ramatsanov. Hän on 20-vuotias ja hän on myöskin voittanut WPMF-liiton maailmanmestaruuden vuonna 2004, eli aivan tuore maailmanmestari. Taimalaisilla, kuten taimalaisilla yleensä, on hyvin paljon otteluja takanaan. Kun tuossa äkkiä ynnään yhteen, niin 80-90, lähes 100 ottelua. Tämä taitaa olla Apitsain 97 tai 98 ottelu, ja voittoja on huikeat 76 kappaletta. Ja olenko oikeassa, eikö hän ole myös voittanut Thaimaassa käydyssä ottelussa aivan hiljan legendan Jomhodin? Olen myös kuullut tämmöisen jutun, että näin olisi käynyt, ja se olisi mielenkiintoista nähdä kyllä se ottelu. Tässä tämä taimaalainen on vähän tukevampi,
on varmasti siirtynyt painoluokkaa ylemmäksi, mutta ulkonäkö pettää erittäin pahasti, koska tämä thaimaalainen on todella tekninen, omaa hyvän pelisilmän ja vetää aika nopeasti ja kiukkusesti. Ja just tässä voidaan katsoa, miten rauhallisesti thaimaalainen katsoo. Siinä oli ilmeetön blokki ja varmasti kohta viuhuu takaisin. Tässä on muutenkin kaksi varsin erityyppistä ottelijaa. Thaimaalainen on tuollainen vanttera, voimapussi, lyhyt, ja valkovenäläinen sitten hoikka, pitkä. Tietysti tuosta pituudesta on myös tainyrkkeilyssä etua, mutta taimaalaiset perinteisesti ovat kyllä niitä eurooppalaisia ottelijoita lyhyempiä silloin, kun on tällainen ottelu, jossa eri maanosista on ottelijoita vastakkain. Paino molemmilla on suunnilleen samaa luokkaa, 82 ja rapiat. Joo, thaimaalainen näyttäisi olevan kyllä aika vahva lyöjä. Tuossa nähtiin, miten kun hän lähti lyömään, niin siinä kyllä vartalo kääntyi todella paljon. Ja kun lähti lyömään, niin sitten todellakin lyötiin, että se ei ollut mitään taputtelua. Taimaalaiset ei pidä koskaan mennä arvostelemaan yleensäkään ketään ottelijoita ulkonäön ja miltä se kaveri näyttää perusteella, koska sieltä voi tulla aivan mitä tahansa. Ja henkilökohtaisesti kyllä kokemusta thaimaalaista harjoitteluleireistä, kun siellä 10-15 kiloa kevyemmät kaverit heittelee miten haluaa ja pyörittelee. Ja siinä on silloin aika nöyrä fiilis, kun kaverit pystyy niin pienellä massalla omaan hirvittävän valtavan voiman ja kestävyyden. Ensimmäinen erä on nyt päättynyt. Se oli tuollaista tarkkailua. Thaimaassa todellakin on satoja tuhansia harrastajia. Aikanaan tainyrkkeilyä harrastettiin koulussakin, mutta sittemmin normaalissa kouluopetuksessa sitä ei enää opeteta. Tosin tietenkin tainyrkkeilyn historiasta ja tästä kulttuurista kerrotaan thaimaalaisille koululaisille. Sen sijaan Thaimaassa opetellaan, tai voisi sanoa, että jokaisessa oppilaitoksessa ja yliopistossa on oma tainyrkkeilyklubinsa ja lajin harrastajat ovat, tai niitä on todella suuri joukko. Thaimaassa ei sellaista kolkkaa ole maassa, jossa ei tainyrkkeilyä harjoitella. Kuinka paljon nuo eri tainyrkkeilyn, voisi sanoa, muodot eri Thaimaan kolkissa poikkeavat toisistaan? Joo, tämä on aika mielenkiintoinen kysymys, koska ymmärtääkseni parhaimmat kämpit tulee tuolta Bangkokin ja Pattajan lähiseudulta, että missä on Bangkokissa tämä aiemmin mainittu Lumpini stadion. Oli joskus puhetta, että tuolta Thaimaan köyhimmiltä alueelta olisi joskus aikoinaan tullut kovia tainyrkkeilijöitä, koska tainyrkkeilyhän on ammatti Thaimaassa ja sillä todellakin pystyy ansaitsemaan hyvän tulon itselle, jopa niin paljon rahaa, että ei tarvitse enää töitäkään paiskia sen jälkeen. Tosin näitä kavereita ei montaa yhtä aikaa kyllä ole Thaimaassa, mutta voi olla ehkä että veikkauksessa melkein menee, koska tietoa ei ole, että parhaimmat tulisi täältä Bangkokin lähiseudulta. Missä päin Thaimaata suomalaiset lajinharrastajat yleisimmin harjoittavat? Onko se juuri Pattajan seudulla? No, Pattajan lähellä on tämmöinen paikka kuin Sidiotong kämppi, mistä on tullut muun muassa tämä aiemmin mainittu Samart. Sieltä on myös monia muitakin huippuja tullut ja se on ehkä näistä ulkomaalaisten suosimmista kämpistä kuuluisia ja siellähän harjoittelee semmoinen ammattinyrkkeilyn maailmanmestari tällä hetkellä, VBA-liiton ammattinyrkkeilyn maailmanmestari. Pelkästään hänen harjoittelunsa on jo ilo seurata. Ja sitten Bangkokissa lukuisia kämppejä, mikä on myös suosittuja harjoittelupaikkoja. Tuo Thaimaassa harjoittelu näin eurooppalaisittain tuntuu aika eksoottiselta. Minkälaisia tai millainen on tuollainen tyypillinen harjoittelijan päivä leirillä Thaimaassa? Se alkaa aamulenkillä hyvin aikaiseen ja sitten on ehkä kevyttä harjoittelua siinä
varjonyrkkeilyä ja ehkä vedetään vähän säkkiä ja sitten syödään ja levätään ja sitten 2 aikoihin noin, niin kuumia aikaa ohi, niin sitten aloitetaan kova harjoittelu ja se sitten voi sisältää melkein mitä tahansa ja kaverit harjoittelee 6 kertaa viikossa. Mä en tiedä, onko sunnuntai, taitaa olla lepopäivä ja silloinkin voi olla ehkä kevyttä, mutta kyllä mä luulisin, että silloin pidetään ihan täydellinen lepopäivä. Täytyy tuosta kehän tapahtumia hiukan kommentoida tässä myös. Apitsa todella kova ja hyvällä ajoituksella lyö takakättä vastaan ja siellä onkin Ramansanin nenä jo alkanut punottaa ja sieltä tuli vähän vertakin päästä tulemaan. Ja tässä nähdään taimaalaisen hyvä puolustus. Ei pysty vastustaja läpäisemään sieltä. Ja Apitsa takajalan potkulla pystyy hakemaan vastustajan takajalkaan. Näyttäisi olevan aika avoinna, koska hän sinne niin paljon pommittaa. Taimalaisten ottelutyyli on hyvin pelkistetty ja tässäkin nyt oikeastaan molemmat ottelijat eivät kovin paljon juokse ympäri kehää. Energiaa säästetään itse näihin tekniikoihin, iskuihin ja potkuihin. Taimalaisen tekniikka on hyvin taimaalainen, voisi sanoa niin, että joskus tuntuu siltä, että suojauksesta ei ole tietoakaan, mutta sitten kun vastustaja tekee tekniikan, niin kuinka ollakaan aina on suojaus kohdallaan. Joo. Monillahan on tainyrkkeilysuojauksesta se mielikuva kuuluisasta Van Damme-elokuvasta Kickboxer, missä käsiä pidettiin suorana edessä. Ja sitten puhuttiin, että tämä on se perinteinen tainyrkkeilysuojaus. Se nyt ei pidä paikkaa, se on se vanhan ajan suojaus, mutta kun se tosiasiassa, niin kuin puhuttiin lajievoluutiosta, niin homma on muuttunut niin paljon, että enää ei ole varaa pitää. Tässä Apitsa hakee taas takajalkaa ja kaveri menetti tasapaino ja sitten haettiin polvi. Apitsa hakee erittäin hyvällä ajoituksella omia suorituksia. Hän on vasenkätinen, pystyy takakädellä vetämään suoraan tuolta vastustajan käsien välistä tuon takakäden lyönnin. Ja niin kuin näette, niin Apitsa ei mikään valtavan nopea, mutta hänellä on mielettömän hyvä ajoitus ja näin myös pelisilmä. Kuinka tärkeä itse asiassa on tuo ajoitus ja pelisilmä? Se tekee sen just, kun puhutaan huipputainyrkkeilijästä, perushyvin tainyrkkeilijä, niin siinä se ero tulee, että kaikkihan pystyy harjoittelemaan ja saamaan hyvän kunnon ja voimaa ja näin poispäin, mutta sitten kellä on niin kuin hyvä pelisilmä, niin ne on ne kaverit, mitä nimet jää sitten historiaan. Muun muassa tämä Samart oli niin loistava, että hänellä oli jopa röyhkeän hyvä itsetunto. Hän jopa joskus harjoitellessa, kun muut lähti aamulenkille, niin hän yhtyi aamulenkki jo porukkaa ja juosi kulman taakse ja poltteli siellä tupakkaa ja muut kun palasi lenkiltä, niin hän yhtyi takaisin ja juosi takaisin. Ja onpa kuvia, kun hän oli valmistautumassa VPC-ammattinyrkkeilyn MM-otteluun, niin hän katteli vaan itseensä peilistä eri nyrkkeilyposeerausasennoissa ja soitteli kitaraa. Että hän oli suuri mestari ja siitä huolimatta pystyi pitämään toisia mestareita ihan pilkkana. Ja hänen otteluita on ilo seurata, milloin vaan pystyy näkemään niitä vanhoja nauhoja, kun niitä käsiin sattuu. Niin Samart oli varmasti tainyrkkeily semmoinen Muhammad Ali. Menestyneet tainyrkkeilijät ovat kansallissankarien asemassa Thaimaassa, paitsi että he ovat tinkimättömiä urheilijoita ja varmasti tehneet loputtomasti työtä sen eteen, mitä ovat saavuttaneet, niin he ovat usein myöskin varsin suuria persoonia ja esillä paikallisessa mediassa myös